Siellä mitä amparissa turja on. Veit sä pyörän kellariin? Joo. Saat panna kaikki lelusi ja tavaras siihen mun reppuun. Oikein miesten reppu. Nipisteleekö? Pikajuna numero 15 Savonlinnaan, kello 10.30, lähtee raiteilta 7. Hyvää matkaa. Sinne kun tiput takaisin, et tule koskaan. Ei sulla edes tukkaa, mistä onkia. Paska. Kuin pitkä se silta on? 0,5 kilometriä. Sinne työmaalle ei ole sitten tulemista. Sä saat nukkua tuolla, mä jään tänne. Mut eihän täällä oo ketään. No ketään pitäis olla? Joku ees. Kaveri. Noin iso mies pärjätä se yksinään. Thank you.
Millä sä oot ottaa sen? Nehän piikittää sun perin. No, no. Paska! Nukut sä jo? Joo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hei isä, sun sukat haisee jo. Sinne työmaalle ei oo sitten tulemista enää. Huomenna menet sinne lossivahdin eukolle. Joko se on lautanen tyhjä? Joo. Lusikoisin reippaasti. Mä menen nyt. Tulen illalla. Tälläkin nainen ulvoo, itkee ja nauraa samaan aikaan. Särki soittaa haitaria, virtahepo rummuttaa. Ja ihmiset tanssii. Hei. Viitisiks kerätä mulle vähän kiviä tuolta rannalta? Miksi? Malliks tarttisin? Vedestä vaan kuivalta. Ai ihan miten vaan, kunhan on eri värisiä ja muotoisia. No voimme.
Nämä kanssa viet sinne, mistä haitkin. Koko kämppä haisee raadolle. Ja siili kanssa. Pian se tullaan hakemaan. Tuuli hakee se. Se vie se ulopäyli toiseen maahan. Missä ahven soittaa haitari. Ja virtahepo tanssii. Sokko tanssii. Päällä on kuulemma siili. Mikäs sen nimi on? 15834. Mikäs nimi se semmonen on? Tieteellinen. Housussa sun tieteellinen. Tulepas tänne, niin keksitään siihen nimi. Miksei se ole pelitäykkä musti? Ei siili tauko. Siilit on yksi eläjiä. Ne tuhisee. Näkeekin nenällään. Jostakin näistä se löytyy. Salaisuus. Sitten kaikki vaikenee. Silta murenee, katkeaa kahtia ja kohahtaa mereen. Linnut havahtavat. Saari jyrähtää ja järkkyy.
hiljaisuus. Kivi putoaa. Tuuli vongahtaa raskaasti. Se on resonanssia. Mitä? Resonanssia. Hentokin ääni voi rikkoa suuren sillan. Millä? Resonanssilla. Täytyy vaan löytää oikea ääni. Katso mitä mä löysin. Komeet kärryt. On mulla siilikin. Onko sillä nimiä? 15834. Oot säkin mennä sinne työmaalle? Joo. Mitä sä nyt taas tänne tulit? Toista jalkoihin. Kahvia tinkkulen. Pojalle jatsi. Suklaa vai tavallinen? Suklaa. Haluatte nähdä mun siili? No en mä kerkeen. Tuutte pesee mun isän sukat. Eikö teillä ollut ketään pesemässä? Oli ennen äiti, mutta se muutti pois. Pitääkö ne pistää ensin likoomaan? Se tissistä kiinni. Se on sitä resonanssia. Onko siellä laituri päässä syvääkin? Sinne et enää mene. Veneenkin oli ottanut ilman lupaa. Siellä pohjassa on aarre.
Peltipurkki se on. Kyljessä lukee parhaita kotimaisia suolakurkkuja. Bästa inhemska saltkurkkola. No. Itse oot inhemska. No päätyyny nyt. Se on jo. Ja silmät kiinni. Ja suu auki. Ihan totta nyt. Mikä on resonanssia? Mitä? Resonanssia. Nukun nyt. Mä löysin. Missä Kettunen on? Meni kaupungissa käymään. Tuleeko illalla? Kettunen tulee kaupungista. Se on ostanut meille resonanssi. Ripotellaan sitä tänne torveen. Savusetti siikoa, tiedätkö sä? Siikaa. 48 siikaa oli savusettuna laatikossa niin iso siikoa, ettei mahtunut päättää laatikkoa perkele. Mustilta kiviltä ei tule siikaa enää, niin. Varmasti ei tulee kaloja. Me saatte se tulee. Viimeks tuli. Nyt kun toi silta tuli, niin ei tule ukki, mitään. Ukki uinkas olti. Ukki vain aika olti siellä. Niin, mutta silloin ei ollutkaan siltaa. Ei ollut siltaa silloin, mutta niin. Silloin oli kyllä siikoja. Mehän niitä oli niin paljon kuule, että me oltiin itse kun sijat siellä porukassa. Me oltiin niin suomussa ja meillä oli siikaa. Me kyllä niin paljon. Niin pojat, keneltä löytyy isommat keuhkot. Mulla on kato hei hevosen keuhkot. Annahan kun minä vähän töräytän. Me kun törätään tulemaan, se on niinku itämaiset soitamat, tiedätkö sä? Joo. Laita taas se joku kamera, kun meidän poika törätään. Itämainen tunnelma. Älä hätäile. Apollo on tänne tehnyt kuulemma loppujen lopuksi pesä, myös vähän vaikuttaa. Uudestaan. Älä hätäile. Aleks koittaa uudestaan. Tässä on nimittäin varmasti estepeli. Ota sitten. Näytä mallia. Ahvenet on mennyt sinne pesän. Seuraava mies, älkää samaa kappaletta soittako. No nyt isi näyttää. Isi näyttää nyt. Poika laitu torvi. Isi näyttää. Ei mitään. Alapas kun isä soittaa, miten tää soitetaan. Isän näyttää.
lintua tällä ohjelmalla. Jos lautane on tyhjä. Joo, joo. Mennäänkö tänään kalaan? Tässä olisi vähän muuta tekemistä. Tuskin se kala tänään söiskään. Tuskin. On nielassu sen sinun torvis ääni. Joo. Ne tekee semmoista, kalat. Haukannut koko torve ja sylkäsi pelkät kuoret takaisin. Ja sitten myöhemmin äänen sillä suihkullaan. Ääni kelluu jossakin ja... Joo, joo. Kääkkä.
Meet saa hakee itsellesi naisen. Kunhan käyn tanssimassa. Siinä on. Eiks mä pääsis mukaan? Kunhan kasvat. Onks se loikki orkesteri? Joo. Meet sitten Kettusille yöksi. Jos et yksin uskalla. Iso mies. Thank you.
soi. Riemut vapojalle merten ne verten läikkyä poskinoi. Mikäs se täällä on? Ethän vain ole taskuja tyhjentelemässä. Paskat. Sulla ei ole täällä mitään tekemistä. Alahan lampsia kotiin ja nopeasti. Thank you.